got you cold. When me she'd say, everything you want's a dream away. We are legends every day. That's what she told me. Turn your magic on. To me she'd say, everything you want's a dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds. I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. I feel my heart beating. Se ollaan Alviksikaan vihdoin saavuttu huipulle. Tätä pikkuhiljaa aletaan tässä safkaamaan. Paul! No? Kato mitä mä löysin! Kato mitä mä löysin! Kato! Mitä? Jallu! Mitä ihmettä? Otetaan tää mukaan. Tästä meidän pakko kiertää. Tässä kestää Stavangeriin 4 tuntia. Stavangerista kestää lautalla pari tuntia. 6 tunnin kierros. Fuck! 29 kilometrin matka Lysebotniin muuttui juuri yli 100 kilometrin matkaksi. 6 metriä lunta tiellä. Luonnos on 2 senttiä lunta. On 3 vaihtoehtoa. 1. Mennään Pulpit Rock turistivaellus. 2. Meidän seuraavaan mestaan päin. 3. Mennään Stavangeriin vetää pussikaljat ja sit heitetään meidän teltta johonkin paikalliseen puistoon. Käännetään siis ympäri taas. Ylämäet on aina pahoin, kun auto jaksaa. Meidän reissu on sinänsä aika koominen. Meillä on 2 semmoista isoa kohdetta, mitä me haluamme käydä katsoa tällä reissulla. Kierag, Trolltunga. Ja Kieragille niin kuin selitettiin, sinne oli tie poikki, ei päästy. Me käytiin tuolla Breikastuulenilla, niin se paikalliset kaverit sanoi, että tuonne Trolltungalle sinne ei pääse tähän aikaan vuodesta. Että on just se off-season. Siellä sumua ja... Sinne ei saa mennä ilman paikallista guidea. Niin, me kai sit mennä sinne. Mm-hmm.
Day 4 ala olla vähän kipeä. Oikeesti tuuli aika lujaa. Sanotaan yhden viime vuonna, niin molemmat syötiin tota teltan tukikeppiä, kun tuuli niin kovaa. Satoi ihan törkeä ja mun rinkka on ihan märkänä. Siis oikeesti aika märkänä. Ei siinä, ei se hirveästi haittaa enää. Ollaan menetetty jo toivo. Ihanis kalastajakylissä. Saettiin järven reunaa vuonot siinä meidän yllä. Lämpö oli semmoset 18 astet. Nyt lämpö putos 4 asteeseen suunnilleen. No, on täälläkin ihan nätti. Mihin me laitetaan teltta tänään? Mehän nukutaan täällä. Tänne pitää kerran siellä nukkua. Laitas
viikat pari tuntia nyt odotettu Mäkkäriin. Ja sit tää kaupunki teki meille todella vaikeaks päästä tuohon Mäkkärille, mut vihdoin nähdään. Olihan noin vuoret ja kaikki ihan nättiä, mut vittu mikä yhtä nättiä viikon Ambronite ja Trangia safka jälkeen, niin iloinen mies. Luokana on. Yksi vuori topattu. Tää oli aika helppo. Korkeus ero 33 metriä. Kiitos Ambronite ja muut sponsorimme. Joo, kiitos myös TTR:lle. Jallu Maistio ja Ambro Pieretti. So. Poikki. Eiku, poikki. Osuiks tohon oksaan? Pää, suoraan silmä. Aah. Tuliks sieltä? Ei tullu. Ai vittu, venä. Aah. Tää niin. Tää metukka on niin rasvas, että täällä voi kiilottaa auto. Tää metwursti on niin rasvas, että tätä vois käyttää vaikka moottoriöljynä. Tää metwursti on niin rasvasta, niin öljystä, että Yhdysvallatkin invadeis sen. Tää metukka on niin rasvasta, että se hevonen ei kuollut teurastamallaan, vaan se kuoli ylipaino. Tää metvusti on niin rasvasta, että sillä voisi kiillottaa kenkiä. Hei. Haluan ottaa oma rivi. En. Oma rivi vaan. Okay.